No niin. Vaikka vanhojen tuottojen muistelu on kivaa, niin kiinnostavampaa varmasti on seuraavien tuottojen metsästys. Onkin aika pureutua syvemmälle sijoittamisen maailmaan paneelikeskustelun merkeissä. Paneelin meille tulee tänään vetämään Inderesin suosituista Pyn-elite-videoista tuttu Antti Järvenpää. Ja jo lavalla olevan Maggie Yin lisäksi kutsutaan mukaan keskusteluun analyytikkomme Vietnamista Lang Gieng ja Huyen Tran sekä luonnollisesti Pyn-eliten salkunhoitaja Petri Deryn. Tervetuloa. Ole hyvä, Antti. Kiitoksia ja hyvää iltaa myös omasta puolestani. Mahtavaa olla täällä tänään juhlistamassa Pyn-eliten 25-vuotismerkki vuotta. Tässä kun edellistä juhlaa katsoin, mikä oli 20-vuotisjuhla, niin silloin suurin piirtein tällä samalla paikalla istui Arto Nyberg, joten on hienoa olla Arton paikalla nyt tänään sitten vaihteeksi. Paneeliaiheet menevät suurin piirtein niin, että te hyvä yleisö pääsette äänestämään niistä tarkemmin. Meillä on 20 aihetta ja näistä aiheista paitsi Petriltä myös analyytikoilta tavataan kysyä lähestulkoon joka kerta, kun sijoittajien ja asiakkaiden kanssa päästään keskustelemaan. Taustalla näkymät nämä varsinaiset ohjeet, eli sisään tullessanne teille jaettiin nämä kaulanauhat. Niistä löydätte niin sanotun QR-koodin. Ja se, miten QR-koodi aukeaa, niin teidän täytyy aukaista aluksi puhelimenne. Sieltä kamera kohdistaa kamera siihen koodiin. Sen jälkeen pitäisi avautua linkki ja koskettaa sitä näytöllä olevaa linkkiä, jota kautta pääsette sitten erilliselle sivulle äänestämään näistä 20 vaihtoehdosta. Tämän illan aikana me tullaan toteuttaa useampi äänestyskierros, joten jos ensimmäisellä kierroksella ei ehdi vielä äänestämään, niin ei mitään hätää. Varmasti saa äänensä myös myöhemmin kuuluviin. Voi äänestää niin monta aihetta kuin haluaa ja tulemme aina käsittelemään 3 aihetta kerrallaan. Sen jälkeen toteutetaan uusi äänestyskierros ja sitten käsitellään sen kierroksen suosituimmat aiheet. Tulemme puhumaan sekä suomea että englantia. Peetan kanssa puhutaan suomea ja analyytikoiden kanssa luonnollisesti sitten englantia. Ja Peetta on luvannut aina suomentaa sitten tärkeimmän sanoman lopuksi kustakin aiheesta meille selväsanaisesti. Luulen, että voisimme aloittaa äänestyksen ja sehän on itse asiassa jo käynnissä. Kuten nähdään tuossa oikeassa ylänurkassa, nähdään myös annettujen äänien määrä ja koko ajan siellä palkit nousevat. Annetaan vielä hetki aikaa, jotta kaikki äänet saadaan mukaan lasketuksi. On mielenkiintoista nähdä, menevätkö äänet suurin piirtein niin kuin ehkä itse olen alun alkaen odottanut. Ääniä tulee vain lisää. Tässä myös nähdään hyvin, kuinka monta teitä on tänään paikalla sadoittain. Petri, miten sulla? Jännittikö tulla tänään paikan päälle vai vanhoilla hökeillä? Joo, kyllä ihan niin monta kertaa meillä on näitä tilaisuuksia ollut, että kiva nähdä asiakkaita, että ei se enää jännitä sillä lailla. Juhlahetki. Lähes 500 ääntä jo annettu ja luulenpa, että meillä alkaisi olla selvillä teemat, joista tulemme keskustelemaan ensimmäiseksi. Merkkaan ne vielä tänne itselleni ylös. 600 ääntä jo yliannettu. Eiköhän lähdetä tällä liikkeelle. Ja jos et ole vielä ehtineet antaa ääntänne, niin ei hätää, voitte äänestää vielä illan aikana useampaan otteeseen. Käsitellään aluksi 3 aihetta. Ensimmäiseksi Vietnamin kommunisteihin ei voi luottaa. Toiseksi Vietnamin indeksi 2500 on haihattelua teema ja sitten kolmanneksi pankeilla on piilossa ongelma luottoja. Aloitetaan Vietnamin kommunisteihin ei voi luottaa
aiheesta. Tämä aihe menee heti salkunhoitajalle itselleen. Kysymyshän on erinomainen, mutta jos käännetään se oikeastaan toisinpäin ja kysytään, että mikä on saanut luottamaan Vietnamin kommunisteihin alun alkaen ja edelleen? No ensinnäkin se kommunismi-sana toki särähtää pahalta ja kun se on tämä meidänkin niin kuin aiheeksi valittu tälle, että kommariin ei voi luottaa, niin se on vielä niin kuin oikein vahvasti siinä tuotu esiin. Mutta maailmassahan on erilaisia järjestelmiä tai tapoja hallita maita. On monipuoluejärjestelmiä, on kaksipuoluejärjestelmiä, sitten on yksipuoluejärjestelmiä. Ja oikeastaan niin kuin, ehkä se keskeisin asia tässä on se, että maat, joissa on yksipuoluejärjestelmä, niin toki niissä vähemmän on vaikutusvaltaa kansalaisilla siihen johtotapaan, mutta toisaalta sitten taas päätöksenteko toimii yllättävän sujuvasti sen tyyppisissä maissa. Ja sitten on vaan kyse siitä, että onko ne asiat, joita yksipuoluejärjestelmä ajaa, onko ne oikein niin hyviä kansalaisille asioina. Ja tähän yhteyteen mä oon tuonut tällaisen tuoreen, se on saksalainen tutkimuslaitos, joka on tuolla Aasiassa just tämän talven aikana tehnyt tällaisen kyselyn eri maissa, että jos kyseinen maa pitää valita tällainen strateginen partneruus, kumpaan nojautua, USAhan tai Kiinaan, niin yllättävän vahvasti vietnamilaiset näkee, 80% on tuo tulos, että pitää nojautua nimenomaan USAhan. Vietnamin järjestelmä on sellainen, että niillä on hyvät suhteet Venäjään, koska niillä on perinteitä yhteistyöstä Venäjän kanssa. Ja ne pyrkii pitämään pakollakin hyvät suhteet Kiinaan, vaikka niillä on kärhämiä kiinalaisten kanssa, koska se on kuitenkin iso maa ja niiden kanssa käydään kauppaa paljon. Mutta että hyvin iso asia on tämä kääntyminen USA:n puoleen. Viime syyskuussa Vietnam solmi tällaisen niin kuin korkeimman strategisen partneruuden USA-laisten kanssa, mikä mahdollisti kiinalaisille saada tiettyjä teknologisia investointeja käyttöön tai investoijien käyttää tiettyjä teknologioita Vietnamissa, joka oli iso askel eteenpäin. Ja mä sanoisin näin, että mun mielestä niin kun vietnamilaiset on sellaisella Singaporen tiellä tässä yksipuoluejärjestelmässä, vaikka Singaporessa on useampia myös pieniä oppositiopuolia, mutta käytännössä on monet nämä vuosikymmenet ollut yksipuoluejärjestelmä, niin siitä saa ehkä osviittaa siihen, että mitä joskus tulevaisuudessa, niin kuin miltä vietnamilainen niin kuin yhteiskunta voisi näyttää. Ja ehkä tärkeintä on se, että viime aikoina me ollaan, en tiedä kuinka moni on niin tarkkaan seurannut tuota Vietnamin touhua, mutta siellä on myös ollut aika kovaa tällaista valtataistelua tämän yksipuoluejärjestelmän sisällä, missä on muun muassa parlamentin puhemies ja presidentti vaihtunut tässä valtataistelussa ei hiljattain. Mutta olennaista siinä kokonaisuudessa on se, että vaikka siellä ukkoja vaihtuu, niin Vietnam on parikymmentä vuotta ollut jo hyvin selkeästi johdettu, että maan vaurastuminen, selkeä niin kuin eteenpäin meno talouskysymyksissä on ollut se, ja sitten investointiystävällinen politiikka, niin se linja on ollut kaikki nämä parikymmentä vuotta aivan sama, että siinä ei ole, millään lailla se ei ole muuttunut siinä kun on joku yksittäinen ihminen puolueessa tai maan johdossa muuttunut. Et puolueen sisällä olevien käytännössä poliitikkojen mielipide siitä Vietnamin suunnasta on hyvin pitkälti samankaltainen, ja se vaikka henkilöt vaihtuvat, niin linja pysyy. Kyllä, joo. Juuri näin. Täytyy vielä kysyä se, että kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan 2022 vuoden alussa, niin silloin ilmeisesti aika paljon tuli myös kysymyksiä siitä, että mihinkä leiriin Vietnam ikään kuin kuuluu, ja tämän perusteella Vietnam ainakin identifioituu jossain määrin sitten Yhdysvaltoihin, vaikka kuitenkin poliittinen järjestelmä on mitä on. Se on tiukka paikka Vietnamilla niin kuin pysyä siinä
vaakataso tai tavallaan tietyllä tapaa tasapainossa kaikkien näiden isojen maiden kanssa. Ja samaan aikaan totta kai esimerkiksi EU luo paineita, vaikka niillä on vapaakauppasopimus tehty Vietnamin kanssa, niin samaan aikaan luodaan aika paljon painetta ihmisoikeuskysymyksissä, jotka ei ole samalla tolalla luonnollistakaan kuin EU:ssa. Ja nämä tietynlaiset asiat myös vaikuttaa sitten taas tällaisia, että silloin kun tulee tällaisia geopoliittisia selkkauksia, niin vietnamilaiset joutuu hyvin tarkkaan harkitsemaan, että miten ne näissä äänestyksissä käyttäytyy YK:ssa ja miten ne ottaa kantaa. Ne mun mielestä yrittää olla ottamatta kantaa täysin, ettei ota mitään kantaa silloin, kun on tällainen kärhämätilanne, että se on se niiden linja. Ja totta kai sitten taas EU-virkamiehet yrittää painostaa, että hei, teidän pakko ottaa kantaa ja tunnustaa pahat maat maailmassa. Kyllä, halutaan pysyä neutraalina tässä tapauksessa. Sitten jos vaihdetaan aihetta ja vaihdetaan myös kieltä tässä kohtaa englanniksi, so we change the language to English, and Maggie, this question comes to you. The topic is that the banks are hiding non-performing loans. There has been much more like bad debt in the banking sector starting from the last year, at the start of the last year. So how could you elaborate this topic? Sure. Maybe let me say that how banks recognize non-performing loan. There is quite strict accounting standards when it comes to the bank recognizing non-performing loan. It's strictly based on how many days the loan is overdue. It's overdue into certain days, and it needs to be categorized as non-performing loan. And the Vietnam Central Bank has a central credit bureau. It records all the borrower's information. So if one enterprise could not meet one bank payment, even it continue to pay another bank, all the bank have to record this enterprise as a non-performing loan. And the same go with consumer. If consumer is late for paying their credit card, then their mortgage become a non-performing loan. So it's quite hard for the banks to hide non-performing loan. And talking about the Vietnam banking sector had some pressure coming from 2023, and there are some key subjects to watch. And here maybe I will talk about the number one is the Madame Lan fraud. She has a big property company in Vietnam, and she also has a strong influence over a local bank. And since year 2012, and over a span of 10 years, she used this property company and issue corporate bond and borrowing bank loan. And in the span of 10 years, she took out 18 billion amount. And by late 2022, the government want to stop the wrongdoing she has been doing. So when the government want to arrest her, and the Vietnamese people get panic, so they queue over the bank she control, and then it caused a panic. And what the government did is they bail out all the depositors to calm them down. The bank have 20 billion deposit. And because the government decided to bail them out, so the depositor also feels okay. But anyway, this event caused a liquidity crunch in the banking sector and in the corporate bond market. It makes the deposit rate very high, and corporate bond market basically frozen. A lot of companies, they cannot refinance their bonds. So that's what happened in late 2022. But now if I quote a local CEO talking about the situation, because it come to headline because the Reuters reported her sentence come to a conclusion, and it come to the people's attention again. But if quoting the CEO, he said if there were a crisis, it was 20 months ago, and currently there is no pressure in the banking system. So there's no need to be worried about where banking sector is going on in Vietnam. Yeah, the government will take their time to recover the collaterals in the bank and also this Madame Lan's all the assets. All right, that's very good to hear. Petri, haluatko vetää yhteen? Mä voisin muutaman, että tuollakin Vietnamissa on hyvin rankka toi systeemi, että vaikka joku asiakas hoitaisi 9 pankkilainaansa kunnolla
jos silloin yksikin tiplu jossain hoitamattomassa lainassa, niin silloin se pitää kaikkien näiden hyvin hoidettujen lainojenkin ne pitää kirjata ongelmaluotoiksi muiden pankeissa, vaikka ne on saanut kaikki maksat ajallaan tältä asiakkaalta. Se on ihan hyvä havainto, ja minkä mäkin toi esiin tuossa. Mutta muuten sitten mä sanoisin tuosta, että mitä mäkin selosti tästä Madame Länistä, niin tuollakin 10 vuoden ajan siellä on tällainen rouva, jolla on ollut iso kiinteistöimperiumi. Se on pystynyt maksamaan kaikille pankkivirkailijoille, tarkastajille ja hallituksen tahoille kaikki hiljaiseksi, että miten se on pystynyt niin kuin käyttämään systeemiä hyväkseen. Ja sitten vaan nyt kun siellä on ollut käynnissä tämä nimenomaan korruption vastainen liike aika vahvasti muutaman vuoden ajan, niin hallitus päätti, että nyt tämä loppuu myös hänen osaltaan. Ja ne päätti käydä, että kaikki niin kuin muut pankit ja alalla olevat sijoittajat, kaikki tiesivät, niin mitä on meneillään. Ei tämä tullut kellekään yllätyksenä, että se on puijaa ja on epävarma. Että muut pankit ja investoijat ei osallistunut hänen bisneksiin, mutta se 2022, kun hänet pidätettiin, niin tavallaan tilanne on sen osalta rauennut ja tämä Credit Crunch aiheutti näitä ongelmia muille kiinteistöyhtiöille, koska bondimarkkina meni jäihin, mutta taas se on nimenomaan 2023 vuoden aikana saatu likviditeetti takaisin ja päästy taas uudestaan alhaisiin korkoihin, ja nyt taas kaikkien niin kuin elämä muuttuu paljon myönteisemmäksi, jotka on ollut siis rahoituksen varassa kireissä tilanteissa. Hyvä kuulla. Mennään sitten kolmanteen aiheeseen tällä ensimmäisellä äänestyskierroksella, ja sehän lopulta osui Vietnamin indeksi 2500 pistettä on haihattelua, eli nykyisinhän indeksi on vajassa 1300 pisteessä, eli sieltä pitäisi noin kaksinkertaistua sitten tuohon tavoitelukemaan, mikä myös Pynnelitellä tässä tapauksessa on. Petri, miten sinne mennään? Tässä on näissä äänestysvaihtoehdoissa suurin osa näille meidän analyytikoille, mutta nyt tämä jotenkin osuu just mun kohdalle nämä äänestystulot. Mun pitää alkaa kehumaan noita jotain vaihtoehtoja, mitä kannattaa äänestää ja vaikuttaa tähän äänestykseen seuraavalla kierroksella. Mutta meidän indeksitavoite 2500 on mulle itselleni täysin selkeä, että Vietnamin talouden voima, sen yhteiskunnan hyvät elementit ja sen pörssin niin kuin dynamiikka, niin kaikki mitä tämän Vietnamissa olon aikana on siitä oppinut, niin on vaan vankistanut omaa käsitystä siitä, että Vietnamissa on hyvä olla ja me tullaan tekemään erittäin hyviä tuottoja siitä maasta. Välillä on ollut vaisuja jaksoja, mutta että tuollakin tämä meidän indeksitavoite 2500 pistettä, niin se mun mielestä ilman muuta tullaan saavuttamaan ja se perustuu tuloskasvuun. Elikkä vietnamilaiset pörssiyhtiöt tulee normalisoituneina finanssivuosina tekemään hyvää tuloskasvua. Toi, mitä tuossa kaaviossa esitetään 30% tälle vuodelle, se aika pitkälti johtuu se hyvin suuri lukema siitä, että viime vuosi oli aika heikko tuloskasvultaan, niin se automaattisesti petaa tämän vuoden tuloskasvua, mutta että se olennaisin viesti ei ole siinä, että osutaanko me nyt 30% oikein, mutta että se tulee olemaan 25-35% siltä väliltä. Mutta että jos pörssiindeksi ei reagoi näihin tuloskasvuihin, niin silloin se PE tulee entisestään tippumaan alaspäin. Ja se on hyvin yksinkertaista matematiikkaa sit arvioida siitä, että miten tuollaisen voimakkaasti kasvavan maan ja tuloskasvussa olevien pörssiyhtiöiden PE:n miltä sen pitäisi näyttää, niin meidän mielestä se P15 on hyvinkin fair value-taso tuolle markkinalle, ja silloin noilla tuloskasvuilla, mitä tässä on nyt esitetty, niin me 2026 vuonna saavutetaan jo toi taso. Taas totta kai kukaan ei sitä tiedä, mitä tässä välissä tapahtuu milläkin markkinalla ja missäkin talouksissa, että ne vaikuttaa näihin tavoitteiden saavuttamisiin.
Mutta se ei mun mielestä taas ole olennaista, että kunhan vaan on tiedossa ne, että onko ne tavoitteet niin kuin hyvin asetettu ja sitten niin kuin aikataulussa voidaan joskus nopeutua, joskus hidastua, niin se on tehty ymmärrettävää, mutta ilman muuta tuo indeksitavoite pitäisi saavuttaa jonakin vuonna tässä tulevina vuosina. Niin ja Vietnamin pörssin arvostus suhteessa keskeisiin verrokkipörsseihin on huomattavasti alemmalla tasolla vai kuinka? Kyllä, mutta toki sitten taas, että jos Kiinassa on pörssit ollut heikossa jamassa pitkään, että kiinalaiset osakkeet on halpoja myös, mutta totta kai siellä on myös omat syyt, minkä takia sijoittajat karttaa Kiinaa, mutta Vietnamin osalta mun mielestä kaikki elementit on kohdallaan kyllä, että se PE on tällä hetkellä hyvinkin houkutteleva, kun katsoo niin kuin eteenpäin meneviä tuloskasvuja. Hyvä kuulla. Ensimmäiset 3 aihetta on käsitelty ja voisimme siirtyä seuraavaan äänestyskertaan. Eli äänestysohjeet pysyvät täysin samoina lukuun ottamatta sitä, että meillä on nyt aiheita 3 vähemmän siinä 20 potentiaalisen aiheen joukossa. Eli tiivistetysti äänestysohjeet olivat, mikäli olette ehtineet kadottaa puhelimestanne äänestysmahdollisuuden. QR-koodin kautta löydätte linkin sivustolle, mitä kautta pystytte valitsemaan niin monta aihetta kuin vain haluatte tässä tilaisuudessa keskusteltavan. Ja näiden aiheiden perusteella valikoimme sitten seuraavaan osioon seuraavat 3 aihetta. Ja kun saadaan vielä tuo äänestys tuonne ruutuihin näkymään, niin nythän niitä ääniä alkaa tulla huomattavasti nopeammin kuin ensimmäisellä kerralla. Ensimmäisellä kierroksella saatiin yli 600 ääntä. Katsotaan, päästäänkö nyt samaan lukemaan samoille tasoille. Siellä näyttää Vietnamin viennin näkymät kiinnostavan erityisesti niin ikään kehittyvien markkinoiden statuksen nosto Vietnamille sekä 3. ainakin nykyisillä tasoilla, ellen aivan väärin katso, Vietnam Airlines tulee tässä kohtaa ja yli 600 ääntä on annettu, jotenka minä laitan tästä ylös nämä aiheet ja lähdemme näistä liikkeelle. Ensimmäiseksi tulemme käsittelemään Vietnamin viennin näkymiä, sen jälkeen markkinastatuksen päivitystä jossain vaiheessa Vietnamissa ja katsotaan vielä se 3. aihe täältä tabletilta, eli Vietnam Airlines tässä tapauksessa. Eli Vietnamin näkymiä vaihdetaan jälleen kerran kieli englantiin. Yes, the question is about the Vietnam exports outlook and the whole industry there, and you, Lan, are the right person to answer how you see the Vietnam export outlook at the moment and in the coming future. Okay, thank you, Antti. I think as you may have known, Vietnam is a very open economy in which export account for a very large portion of the GDP. So the total value of Vietnam export is now equivalent to 93% of the Vietnamese GDP, which is a lot higher than the neighboring ASEAN countries that's only 30 to 60%. And especially Vietnamese FDI enterprises. The FDI enterprises in Vietnam account for more than 70% of Vietnam's exports. So it is very crucial to look at the FDI outlook for Vietnam over the next 10 years to project the export growth outlook and the GDP growth. Over the last 3 decades, Vietnam has witnessed 3 big waves of FDI inflows, which mostly flow into the manufacturing sector. And now we are seeing the 4th wave of FDI inflows, and a lot of global manufacturing companies has been coming to Vietnam to set up their manufacturing base with Lego or Apple or Samsung, to name a few. They have been coming to Vietnam. I think the
attractiveness of Vietnam that helps Vietnam to pull a lot of FDI inflows is the very skilled workforce and cheap labor costs. I think Vietnamese workforce skills is on the same level with China, and it is still growing because the population of Vietnam is still growing, and Vietnam has the very young demographics, and people are still willing to have children. So the workforce of Vietnam will still be growing over the next 5 to 10 years, which makes Vietnam very attractive for FDI enterprises. I think so over the next 5 to 10 years, the FDI inflows will continue to be very robust, and that will support the export growth for Vietnam over the next 5 to 10 years. There are these companies, Lego, Apple, Samsung, Nvidia, Bridgestone, and so on. Are these the largest investors in Vietnam, foreign investors, or what are the other major companies that are investing in Vietnam? I think over the last 10 years, Samsung and LG are the biggest electronics manufacturers that have come to Vietnam to set up their base, and they account for a very large part of Vietnam export. And Lego, they have been coming to Vietnam over the last 2 years. They are building their factory, and they will be ready to produce, I think, within this year. I think Apple is the same, and many more enterprises are coming as well. So I think Vietnam will also benefit from the wave of diversifying manufacturing from China, because some global brands they want to be less dependent on China. So Vietnam will benefit from that wave as well. Yeah, so the tense global situation somehow are good thing right now to Vietnam as we foreign investors. Yes. Has this year been any major large investment in Vietnam foreign investors? Can you name anyone? Any large investment this year that some company has done to Vietnam or announced? I think Singapore just, I think in the first 5 months of 2024, Singapore has announced a few billions of registered FDI into Vietnam. And I think a lot of even Chinese enterprises, which are manufacturers for some global brands, they have been coming to Vietnam over the last 5 months. They are manufacturers of Apple. All right, thank you. Petri, haluatko tiivistää? No, ehkä toi suorien ulkomaalaisten investointien nimenomaan toi käppyrä, mikä tuo esiin sen, että toi on pidempään ollut tää 4% tasolla BKT nähden nämä suorat ulkomaiset investoinnit, niin se kertoo sitä, että ei ole kyse mistään nyt niin kuin hetken Amerikka-Kiina-taistelusta, milloin on niin kuin paljon puhuttu, että Vietnam hyötyy siitä, mutta se on ollut hyvin vahva jo aiemminkin toi Vietnamin veto investoille, ja se tavallaan liittyy siihen meidän ensiksi keskusteltuun aiheeseen, että tämä Vietnamin tapa toimia on ollut pitkäjänteinen. Siinä myönnetään hyviä verojaksoja tai verottomia jaksoja näille investoinneille, jotka jatkuu useita vuosia eteenpäin, millä houkutellaan investointeja, ja sitten on koulutettu väki, josta investoijat tykkää. Ja se toki niin kun just, että tämä FDI on hyvin tärkeä vientinäkymien kannalta siinä mielessä, esimerkiksi jos ajatellaan Legoa esimerkkinä, niin Lego päätti 2,5 vuotta sitten laittaa yli miljardin investoinnin Vietnamiin, ja sitä on nyt rakennettu sitä tehdasta sinne, mutta ei siitä ole vielä yhtään vientituloja saatu. Se todennäköisesti tulee tämän vuoden aikana käyttöön se tehdas, eli samaan aikaan kun toki niin kun pyritään saamaan nykyiselle viennille kasvua, niin tulee tällaisia uusia viennin puroja, mistä saadaan viennin kasvua. Et siinä mielessä tämä on hyvin tärkeä niin kun miettiä seuraavan 50 vuoden kannalta, että miltä FDI näyttää nyt, niin siitä saa ihan selvät vinkit siitä, että miten vahvaa se mahdollisesti viennin kasvu tulee olla jatkossa. Niin, ja kuten tässä graafissakin nähdään, niin Vietnamiin investoinnit ovat pysyneet suhteellisesti verrattain tasaisena läpi ajanjakson. Just, että ei se ole vaan niin kuin joku, että nyt pois Kiinasta nopeasti, niin ei se ole mikään silloin, kun Trump on huutanut sitä.
kauppasotaa, niin se ei ole pelkästään siitä johtuvaa. Juuri näin, ei yksittäisistä vuosista kyse. Ja sitten seuraavaksi vaihdetaan kieli jälleen kerran englanniksi ja we can go to Vietnam Airlines before we talk a little bit more about the EM upgrade. But Vietnam Airlines, it's one of the newest investments holdings in Brunelite. So what led you to invest to the company? Vietnam Airlines is our national flag carrier, and it's one of our newer idea. We have strongly take position in this stock, and it has been rally over the past few months. So after COVID, Vietnam Airlines has one of the strongest recovery within Southeast Asia, and this happened thanks to the government support, and also we have a very strong domestic demand. Talk about valuation. At this point, Vietnam Airlines is trading at very attractive price to sales. And also, after COVID, like most airlines, Vietnam Airlines also have the financial burden, but they also have excellent quality asset, and they also have a very long list of subsidiary. For example, a jet fuel company, cargo companies, ground handling company, all of those things are also recover very well. So they will manage to go. They will manage their burden without too much dilution. Just an idea of how busy our domestic market is. We actually have the fourth busiest domestic route in the world, the Hanoi-Saigon route. And because due to our regulation, only Vietnamese airline can operate on domestic route. So if you happen to be in Vietnam and you want to enjoy quality service, it is very likely that you have really, really limited choice. And one of them is Vietnam Airlines. Thank you. How large holding you have now in this company? Right now, I think Vietnam Airlines is, we owe about 3%. 2.5%. Yes. Around 3, I think already. Yes. All right, yes. Yes. It's increasing every day. Yes, of course. Thank you. Petri, haluatko tiivistää jälleen kerran vastausta? Joo, lyhyesti. Tuollakin Vietnam Airlines on hankinta, mikä on tehty tässä toukokuun aikana. Ja se oli ongelmissa covid-aikana ja silloin kumuloitunutta tappiota taseessa reippaasti. Ja se, jos nopeasti vilkaisee, niin se näyttää huonolta. Mutta me ollaan tultu siihen johtopäätökseen, että tästä vuodesta eteenpäin se tulee siirtymään aika vahvaan tuloskasvuun. Ja siitä saatiin jo viitteitä vuoden alussa. Se julkaisi erittäin vahvan tuloksen ekalta kvartaalilta ja voidaan olettaa, että seuraavatkin kvartaalit tulee olemaan erittäin vahvoja. Ja toi price to sales -lukema on hyvin houkutteleva, mutta totta kai sitä pitää miettiä myös siltä kannalta, että kuinka paljon sitä mahdollisesti Finnairin tapaan joudutaan dilutoimaan silloin, kun ollaan oltu ongelmissa ja tase on heikko. Mutta taas sitten meillä on selvät viitteet siitä, että Vietnamin hallitus ei tule antamaan nimenomaan osakepääomasysäyksiä yhtiöön. Ne on antanut yhden sellaisen nollakorkoisen lainan yhtiölle, mikä on ihan okei meille portfoliosijoittajana, että valtio rahoittaa sitä nollalainalla, mutta että me uskotaan, että hallitus puskee Vietnamin johtoa osoittamaan, että tuloskunnolla ja tuloksilla saadaan nämä kertyneet tappiot taas paikattua. Ja ei varmaan tule olemaan salkussa 5 vuotta, mutta ehkä vuosi puolitoista niin voi olla hyvin nimenomaan se lennokkain aika tälle yhtiölle. Ja sitten jos me päästään meidän tavoitteisiin siinä aikana, niin toki poistuu salkusta. Toivotaan korkeaa lentoa yhtiölle ja kurssille. Sitten vaihdetaan jälleen kerran englannin kieleen. Then we change the language to English and then let's talk about the EM upgrade. How is that progressing right now? What has going on and will be?
Okay, if you ask me the question about EM upgrade in any year between 2015 to 2022, then I would definitely say it is not going to happen because the government is not willing to do it. Even though among the 6 main criteria for Vietnam to be upgraded to emerging market, the 2 RIN criteria, which is market size and liquidity, Vietnam already met 10 years ago. So the 4 remaining criteria, they all need government determination and willingness to change the regulations in order for Vietnam to meet those criteria. So in the last 10 years, I would say that the government couldn't care less about upgrading Vietnam to emerging markets. So they didn't do anything. They're not willing to do it. They were not willing to do it. But now everything has changed since the middle of 2023. Now the EM upgrade has become the Vietnamese government priority in their action programs, and it somehow become their KPI. Every month now we are seeing the Prime Minister holding conferences and meetings with the government agencies, and the PM put a lot of pressure on the government agencies to draft the resolutions to address the issues of EM upgrade and to make Vietnam to be upgraded. So that has been their priority as of now. So among the unmet criteria, the yellow ones, Vietnam has been working on for over a year. We are drafting regulations, and the government is doing their best to address the yellow ones. So we are seeing it is happening. I think Vietnam will meet those yellow criteria somewhere next year. The red ones are a bit more difficult, but I think it will take more time and needs a lot of work. But the difference now is the government is now willing to change it. So it just takes some time, but now they are willing to do. So talking about the roadmap for EM upgrade, now Vietnam is testing a new trading system called KRX. This new trading system is very important because it allows for intraday trading and short selling to be enabled. So now we are testing it, and it is expected that this new trading system will go live by the end of 2024, and somewhere in the beginning of 2025, the government will issue the draft solutions for the non-refunding issue, and Vietnam will allow non-refunding, I think, by 2025. And the soonest is Vietnam can be upgraded by FTSE to emerging market by the end of 2025. So FTSE is easier, but MSCI upgrade is a bit more difficult. So I think because they require the FOL issue to be addressed, but now the government is willing to draft, some regulations on the new product called NVDR to address the FOL issue, and MSCI also requires Vietnam to allow short selling, but I think in the government mindset, they are willing to do it for the next 3 years. So I think MSCI can take another 3 to 4 years, but FTSE is very, very close now. So overall, this is the first time in the last 10 years that now I can say EM upgrade for Vietnam is really happening because the government is willing to do it. Good to hear. Petri, haluatko täydentää? Joo, siis lyhyesti niin Län hyvin kuvaili sen tilanteen, että nyt kun se tahtotila on ja pääministeri on ottanut sen omalle agendalleen tämän asian, niin silloin tavallaan niin kuin näitä pikku yksityiskohtia, joihin tulee niin kuin ratkaisuja ja tulee niin kuin pulmia samaan aikaan, kun yritetään löytää ratkaisuja, niiden takia on vaikeampi määritellä ihan tarkkoja aikatauluja, mutta se, että kun se tahtotila on ja siellä on nyt niin kuin päätetty, että nyt se tehdään, niin kyllä se nyt etenee. Siitä me saadaan viitteitä koko ajan, että näistä erilaisista asioista, esimerkiksi pörssikomitea, mikä on tämä ylivalvova
elin finanssiministeriön alla, niin sieltä tulee erilaisia lakidrafteja, millä nimenomaan edistetään näitä asioita. Eli se koko ajan tapahtuu, että se ei ole mitään sellaista, että me joudutaan vaan odottamaan, vaan me nähdään, että ne tekee ja niitä julkaistaan niitä drafteja, niin kyllä tämä asia etenee. Kyllä. Kun on käytännössä FTSE ja MSCI, niin kumpi näistä on ikään kuin tärkeämpi sitten, merkittävämpi, kun hyväksyntä saadaan? No ilman muuta siis Morgan Stanley MSCI on se, mitä käytetään laajemmin, eli siinä mielessä se tuo isommat pääomat Vietnamin markkinoille silloin, kun siinä ollaan mukana. Mutta myös tuo FTSEn upgrade on ihan merkittävä, että kyllä on paljon myös fundeja, jotka käyttää FTSEn indeksejä ja se tuo jo, ja se saattaa, ja se tärkein elementti ehkä näissä on se, että kun tässä nyt edetään kunnolla tässä asiasta niin kuin likelle, niin silloin paikalliset sijoittajat alkaa pelaamaan pörssiä niin kuin tämän takia. Eli se odotus on ehkä se, että kun se odotus tulee riittävän niin kuin kliimaksiin, niin se pitäisi jo reagoida sen pörssin siihen tulevaan. Että milloin ne ulkolaiset sijoittajat tuollakin tulee sinne sit näitä indeksejä mukana, niin se on ehkä jo niin kuin se seesteisempi vaihe, mutta se milloin sitten paikalliset sijoittajat alkaa niin kuin pelaamaan sitä, niin se on se tärkeämpi asia. Niin ja tyypillisesti Vietnamissa paikalliset sijoittajat ovat aika vikkeliä liikkeessä, näin monta kertaa olet kirjoittanut sijoittajakirjeissäsi. Jatketaan jälleen kerran äänestykseen. 3. kierros luvassa, jotenka olkaa hyvä. Jos haluatte äänestää, niin nyt on se hetki siihen. Ohjeet ovat edelleen samankaltaiset. Ja kun saadaan vielä ruutuun äänestyksen tilanteen seuranta, niin voimme sitä kautta katsoa paremmin tilanteen etenemistä. Ja ääniä sieltä alkaa tulla, jotenka edelleen puhelimissa selvästi selain on jäänyt auki. Se on hyvä tietää. Tekoäly näyttää keräävän ääniä niin ikään. Vietnamin valuuttakurssi, dongin heikentyminen, pankkisektori luonnollisesti, asuntosektori sieltä nousee. Nyt taitaa olla ehkäpä tiukin äänestyskierros toistaiseksi, mitä on ollut kuluneen illan aikana. Tässä kun tilaisuuteen valmistauduttiin, todettiin, että tarvitaanko näitä desimaaleja lainkaan, mutta hyvinkin näyttää siltä, että tässä saatetaan tarvita nyt desimaaleja ja katsoa, mikä lopputulos tulee olemaan. Pian täyttyy 600 ääntä, sitä voidaan pitää aina hyvänä rajapyykkinä näille äänestyksille. Vajaa 600 ääntä parhaillaan. Mitäs tää voi olla näin, että meidän salkuun isoin sijoitus, tää Sakon Bank, ei kiinnosta ketään? Jos se sitten kruunaa tämän illan keskustelun. Ei, että yrittäisin vaikuttaa mitenkään tähän äänestykseen. Ei lainkaan. Kunhan nyt itsekseni juttelen tässä. Kävikin jopa niin, että äänimäärä jostain syystä yhtäkkiä laski tuonne 400. Vai vaihdettiinko ääniä vai mitä tapahtui? Vasta liike, mitä ilmeisimmin. Nyt kuitenkin näyttää tilanne vakiintuneen runsaaseen 400 ääneen. Jos katsotaan tästä tarkemmin, niin tekoäly nousee sieltä yhdeksi aiheeksi, toiseksi aiheeksi mitä ilmeisimmin koulutus. Huurahtakaa myös yleisöstä, jos huomaatte, että katson väärin nämä desimaalit tässä tapauksessa. Taitaa olla, että pankkisektori, salkun pankit ovat pirun halpoja, on se 3. valinta sitten. Eli mennään tekoälyyn, joka on ollut illan aihe jo useampaan otteeseen tällä kertaa. Katsotaan vielä, muistan sen aiheen ottaa tuosta oikeasta kohtaa. So, change language to English, and Maggie will be the right person to ask this question. So, AI will replace IT coding. Guys, how do you see the current situation? There is a lot of debating about how AI is going to change the whole economy. Yes.
maybe I will explain what the coding guys do in Vietnam. And I'll take FPT as an example. FPT is the largest listed technology company in Vietnam, and one of the biggest profit business segment is global outsourcing business that they started 15 years ago. They provide the basic software testing, coding to their clients based overseas. And over the years, they do the job very well, and they developed better capability to do more difficult job. And during the digital transformation, they help their clients to do the cloud migration service. And now, their clients have finance companies like banks and brokers. They help them to integrate their core banking system, and they help them to do the international transfer, the solutions. And in Japan, which is their key market, there are a lot of car manufacturers companies. And besides doing the basic IT infrastructure service, and they were able to provide solution to the cars. So now they have this service that they provide the software in the car that the software that control the car's entertainment system, audio system, lighting system. So over the years, they have been doing more and more capability, higher value added service to the company. And for this automotive business, they even separated out into FPT Automotive. And the picture, the first picture is this FPT Automotive doing showcase in Global Automotive Expo, showing their technology. And the second picture is recently the NVIDIA selected FPT as their delivery partner, and they have signed a contract of 200 million to strengthening the future cooperation. And to just show that, show this picture, this is NVIDIA's chairman, Jensen Huang. He is having coffee with the Vietnamese coding guys, and he's just really enjoy interacting with them on a casual and a personal level. Is this picture from Vietnam or USA? Do you know? This is in a coffee shop in Hanoi. All right. Nice. But She took the picture. oh. No. I would All right. Petri, haluatko tiivistää? Joo, että me raflaavasti tehtiin se väittämä, että onko silleen, että tekoäly tulee tekemään kaikki softa-ohjelmat jatkossa ja sen jälkeen tällaiset firmat kuin FPT ei tule menestymään, mutta niin kuin mäkin tässä selosti, niin tuollakin tulee vaan käymään toisinpäin, että se tekoäly totta kai lisää näiden tämän tyyppisten firmojen omaa tehokkuutta, mutta se myös luo maailmaa siihen suuntaan, milloin tarvitaan koodausta yhä enemmän ja erilaisia järjestelmiä, koska se mahdollistaa ja nopeuttaa uusien järjestelmien käyttöönottoa. Ei olla todellakaan peloissamme FPT:n tai muidenkaan näiden IT-yhtiöiden tulevaisuudesta Vietnamissa. Ja Vietnam kouluttaa siis valtavasti IT-alan osaajia. Ja muun muassa mäkin totesin just hiljattain tuossa, että miksei Mr. Jensen ollut Thaimaassa, niin siihen on kyllä syynsä, koska ei siellä ole tällaisia kavereita, joiden kanssa menisi kahville, koska niitä ei vaan ole, koska Thaimaa on hoitanut tämän puolen koulutuksen äärimmäisen huonosti. Ja muun muassa Thaimaa on yksi suuri liikepankki, Kasikoon, kun ne on uudistanut oman järjestelmänsä, niin ne tilaa sen Vietnamista FPT:ltä sen järjestelmän. Se kertoo paljon siitä asetelmasta, että Vietnam on hyvin hyvissä asemissa just tässä IT-koodauksessa ja koko järjestelmäsysteemissä. Ja ne nimenomaan pikkuhiljaa osaa enemmän ja enemmän, ja niillä tulee olemaan enemmän ja enemmän omia vahvuuksia maailmassa eri markkinoilla näissä asioissa, koska ne niin kuin tavallaan tekee sitä pohjaduunia ja sen jälkeen sit pystytään myymään isompia systeemejä, mitä joku vaan yksittäinen taho ei pysty myymään, koska se perustaa tietylle kokemukselle ja tietylle aiemmalle tekemiselle.
Tästä tuli aika hyvä aasinsilta seuraavaan aiheeseen, eli koulutus Vietnamin menestyksen peruspilarina. Kuten todettua, Suomessa on seurattu ainakin PISA-tuloksia äärimmäisen tarkkaan edellisten vuosien aikana ja suunta on ollut valitettava sen suhteen, mutta vaikkapa Vietnamissa eikö suunta ole aika mairitteleva? Joo, todellakin tässäkin voisi taas itse asiassa viitata siihen meidän ensiksi keskustelemaan aiheeseen, että voiko kommareihin luottaa, että tavallaan niin kuin miten tällainen yksipuoluejärjestelmä silloin, kun se on määrätietoinen, se niiden päämäärä, ja ne ajattelee koko kansan etua, niin silloin valtava voima, mitä tällainen suoran toiminnan hallitus ja hallinto voi saada aikaan. Et silloin ei sote-debatointi ei vie 10 vuotta, vaan se vie ehkä viikon, jos se päätetään tehdä. Ja myös koulutusjärjestelmä, jos halutaan pitää huolta tulevaisuudesta ja siitä kasvusta, niin silloin panostetaan koulutukseen. Ja Vietnamin hallinto on kyllä tehnyt huikean duunin siinä, että ne on kaikilla tasoilla, ihan siis pikku kansakoulusta lähtien niin kuin korkeampaan koulutukseen, niin on panostanut siihen ja huolehtinut siitä, että ihan niin kuin pienempienkin paikkakuntien koululaisilla on tietty perussivistystaso ja se, että ne saa kyvyn oppia uusia asioita ja olla ongelmien ratkaisijoita, eikä niitä, jotka vaan nostaa kädet pystyyn ja kysyy, että missä on rikas isä, joka hoitaa nämä mun ongelmat. Vietnamaisilla on tarjottu se koulutus, ja tämä PISA-tutkimus ilman muuta kertoo siitä hyvin niin kuin selkeästi, että miten noin köyhä maa voi sijoittua näin korkealle tällaisessa kansainvälisessä vertailussa, niin se on huikea, mitä ne on tehnyt, koska vertailuun totta kai pitää ottaa noita jo pidemmälle menneitä maita, koska niillähän totta kai ilman muuta olisi ollut mahdollisuus panostaa enemmän koulutukseen, koska niillä on vaurautta, mutta se on tällainen niin kuin nimenomaan hallinnon päätöksistä kiinni. Ja mä tunnen hyvin Thaimaan systeemiä, että siellä on pitkään ollut, niin kuin esimerkiksi opettajien palkat on pidetty äärimmäisen huonoina, ja silloin tavallaan se johtaa siihen, että sinne ei hakeudu opettajiksi esimerkiksi siis sellaisia niin kuin ihmisiä, joilla on talenttia. Ja sitten toisaalta se johtaa sen kierteeseen, ja sitten koulutuksen taso pysyy huonona. Mutta Vietnamissa asia on hoidettu toisella tavalla, ja se on iso asia tulevaisuuden kannalta. Ja muistan, että jossain uusimmassa sijoittajakirjeessäsi mainitsit, että Vietnamissa IT-alan osaajia on Yhdysvaltain, Kiinan ja Intian jälkeen melkeinpä maailman eniten, sitten top 10 ollaan. Joo, saatetaan olla siinä lähellä jopa niin kuin 5-6, mikä on niin kuin Vietnamin niin kuin IT-osaamisen verta. Vietnam kilpailee tällä hetkellä just näissä softa-osaamissaan ja näiden palvelujen tarjolossa Intian kanssa. Intia pystyy hinnoittelemaan vielä niin kuin korkeammalle omia palveluja, mutta Vietnam on tulossa sieltä kirittämässä ulos ja saa hyviä projekteja. Kyllä, ja jos mikäli vaan AI menee eteenpäin, niin Vietnamille varmasti positiivinen asia siinäkin. Then we change the subject to banking sector. We all know that it's very profitable, but what are the drivers behind that profitable, and tell a little bit more about what kind of numbers they have. Currently, the banking sector has been recovering from a slow year in 2023. And in year 2023, remember, we have a slow economy, and we also have liquidity crunches from late 2022. So there is worry and pressure. But if you look at the 2023, the ROE is still 18.5%. It's quite high. It's just a little bit lower than its historical, very record high, 20% plus. And
in future, we believe the factor that's affecting the bank's profitability in year 2023 will reverse, and the bank's profitability will improve, and its NPL pressure will further reduce. So the ROE will improve to where it should be, that's around 20%. And because the bank momentum take a little bit slowdown in year 2023, so it reflected in the banking sector's price-to-book multiple. And we think the banking sector will re-rate to where it was in the year to come. And on the right-hand side, and this is the 7 banks we own, and the gray area is the PB multiple trading range historically, 7 years. And you can see it's currently trading at the lower range compared to its historical trading level. Is the reason that the PE ratio is so low the couple of years ago credit runs, or what do you think? What are the main reasons that the multiples are still at this level? It's at this level because people are not very sure if the profitability will improve and if the non-performing loan will decrease as fast as it is. And because there are headlines in the news about previous problems, so people are hesitant to invest. But we think for sure the ROE will improve to previous level. Yes, thank you. Petri. I think that your company, while we were planning this panel, they suggested that I should have a veto right, like if the voting starts to go wrong. But can I now? I said that I don't need it, like at that point. But now I could use it that way. That actually that. Please go ahead. I think that in this connection, there's one good slide about our biggest investment, Sakon Bank. that Maggie could actually talk a little bit about that, because then you realize that, because I'm actually expecting that stock to triple in 3 years from here levels, and then you see clearly why it could happen, because that slide explains the situation of why we are so heavily in the banks, and especially in Sakon Bank. Sure. Maybe let me take the opportunity to introduce Sakon Bank again. Sakon Bank, if recall that we have been talking about pressure in Sakon Bank, in the banking sector, about the corporate bond, about the real estate sector, and Sakon Bank, they didn't have any corporate bond problem because they issued no corporate bonds, and they didn't provide lending to the real estate developers. It's not because they are lucky, it's because their style is prudent and they pursue quality growth. And at the same time, Sakon Bank, especially in the southern part of Vietnam, in Ho Chi Minh and the rich province in Mekong Delta, if you ask people about what bank they like, and Sakon Bank would rank top 2, sometimes number 1, sometimes number 2. And because it has huge quality client base, which they have 18 million clients, so without much effort, their credit card and their bank assurance performance is always on the top. So that's Sakon Bank. And we think Sakon Bank, by 2026, the book value of the bank will double from current level. It's from its good banking business. We believe for the next 3 years, the bank will deliver 18% on average ROE. And on top of that, the bank will also do the share auction, and the share auction was collateral behind some non-performing loan from previous decade. So once the auction is done, the bank will recover 20 trillion to its bank equity. So that is 46% of current book of the bank. So overall, it's very sure that we will see the bank book will double by 2026. And currently, the Sakon Bank only trades at 1.15 price to book. And with this trend, the bank 2026, the price to book will be only 0.54, and it's simply too affordably priced. We think it should trade at 1.5. Thanks, Maggie. Joo, Petri, go ahead. Esimerkiksi tässä, koska tämä pankki
vanhan hallituksen puheenjohtajan 10 vuoden takaisten niin kuin omien lainotusten takia joutui keskuspankin erikoisohjelmaan, josta se on nyt tulossa ulos, niin sen takia sillä on tällaisia erikoiseriä, että niiden haltuunottamatta vanhan hallituksen puheenjohtajan osakkeet tullaan huutokauppaamaan todennäköisesti tämän vuoden aikana, niin siihen liittyy sellaisia asioita, mitä Vietnamin markkina ei täysin ymmärrä tällä hetkellä, kuinka ne kirjautuu tuonne. Esimerkiksi toi, mikä tuossa on 20 triljoonaa dongia. Ja sen takia, ja muuten pankki on erinomainen pankki, kuluttajien keskuudessa erittäin hyvin niin kuin tavallaan hyvin korkeasti arvostettu pankki. Ja sen ei missään tapauksessa pitäisi 1,5 alle kirja-arvon treidata. Ja kun nämä laskee yhteen, kun se tipahtaa 0,5, niin siitä totta kai ei tarvitse hirveästi taskulasta käyttää, että missä se osakkeen pitäisi olla, jotta se olisi 1,5 kirja-arvossa 3 vuoden sisään. Erittäin houkutteleva tilanne ja siinä on näitä elementtejä, joita kaikki ei ihan täysin niin kuin tiedä tai ei ihan täysin pysty yhdistämään. Ehkä tiedetään, mutta ei tavallaan osaa yhdistää, miten ne vaikuttaa. Ja salkun suuri omistus, eikö vaan? Kyllä. Näin. Se olisi seuraava äänestyskierros vuorossa sitten jälleen. Aiheet alkavat käydä pikkuhiljaa vähin, mutta onneksi niitä riittää silti vielä hyvin. Mennään aiemman tavan mukaisesti äänestys läpi, eli ohjeet pysyvät täysin samoina. Ja heijastetaan ruudulle vielä hetken kuluttua. Live-tilanne äänistä. Katsotaan montako ääntä tällä kertaa saadaan lopulta. Aiheitahan meillä on vielä 2, 4, 6, 8, 10, eli puolet on käsitelty. Ehditäänkö Petri kaikki käsitellä? Mitä sanot? Eikä ole tarvettakaan. Ei ole tarvetta. Kunhan vaan niin kiinnostavimmat aiheet tulee käsiteltyä, niin se on pääasia. Juuri näin. Mikäs meillä on takaraja itse asiassa meidän paneelilla? Että vielä on aikaa. Kello tikittää. Yllätysesiintäjä saapuu sitten meidän jälkeemme lavalle. Ja pian 500 ääntä sieltä on annettu. Tässä näyttää aika selvältä, että Vietnamin dongista tullaan puhumaan seuraavaksi. Ensimmäisenä sen jälkeen onkin jonkin verran tasaisempaa asuntomarkkinat kiinnostavat Vietnamin suhteen, kuten varmasti myös Suomessa on monia meistä kiinnostanut viime aikoina. Ja viimeinen aihe näistä taitaa osua sitten Vietnamin pörssin indeksiin. Voiko se yltää tänä vuonna vielä 1700 indeksipisteeseen? Eli aloitamme. Luulen, että tulokset tulevat pysymään suurin piirtein tämän kaltaisena. Let's start with the Vietnam dong and how its course will going on. So I will check the right paper here. So yes, dong is at a record low against the dollar and has weakened further in the recent weeks. Elaborate a bit how the things are going on. Okay, Antti, I think Vietnam dong depreciation has been one of the biggest concerns by investors recently. But if we look at the previous 2 periods, the first period is between 2013 to 2021, when the USD interest rates are very low, were very low, and the second period from 2021 to now, when the USD interest rate were rising. We can see that the VND is generally a lot more stable than other ASEAN countries, and even the Asian countries, Asian currencies as well. In the previous periods, for example, in 8 years between 2013 to 2021, Vietnam dong depreciated only less than 10%.
while the other ASEAN currency, they depreciated by double digit. And the same thing is in the last 4 years, I think Vietnam dong also depreciated only less than 10% compared to double-digit depreciation by other currencies. So there are a lot of factors supporting the general stability of Vietnam dong compared to other currencies, and most of them are internal factors based on the strength of the economy. They are low inflation, they are very high trade surplus every year, and they are very high FDI inflows and high remittances as well, because Vietnam is one of the countries with highest remittances in the world. So those factors will continue to be there and support the Vietnam dong over the next decade, in our view. The only challenging factor for the Vietnam dong now is only the high USD interest rate. Of course, we will not see the USD interest rate to drop to 0% as in the previous periods, but as soon as the USD interest rate start to decline, let's say to 4%, then that will already reduce a lot of pressure on the VND. So that's why now we are seeing that we are viewing that the VND will be generally stable over the next decade compared to other Asian currencies. Haluatko Petri tiivistää? Joo, mä noista kahdesta itse asiassa käyrästä, jos tuosta ottaa vuodet pelkästään tuon Vietnamin dongin suhteessa dollariin vuosilta 2018-2022, niin itse asiassa siinä ei ollut minkäänlaista heikentymistä siinä aikana. Elikkä siinä elettiin ehkä 5 vuotta silleen, että dongi oli täysin siinä niin kuin paikallaan suhteessa dollariin. On myös täysin mahdollista, kun noi Vietnamin valuuttavarannot on isot ja vaihtotase on plussalla reippaasti ja vienti vetää, niin tulee myös jaksoja, milloin dongi vahvistuu. Ja nyt tässä on vaan ollut nimenomaan tämän USA:n dollarin korkojen nousun aikana on tapahtunut se, että vaikka Vietnamissa on koko ajan ollut korkotaso, ei koskaan missään 0 tai prosentissa tai 2, niin se suhteellinen ero on hävinnyt näiden väliltä, ja se on taas aiheuttanut dollarille etua kaikkiin Aasian valuuttoihin nähden. Eli että dollari on ollut yllättävänkin vahva, tai en sano yllättävän vahva, vaan erittäin vahva tässä korkojen nousun aikana. Mutta totta kai niin kun odotukset on, kuten Län tuossa mainitsi, että nyt kun katsotaan tästä eteenpäin, niin sieltä voisi tulla nimenomaan vetoapua näille Aasian valuutoille, kun korkoja lähdetään laskemaan, niin silloin ehkä dollarikin saa kyytiä. Niin, ja tyypillisesti se, että kun dollari vahvistuu, niin se on ennen kaikkea epävarmoina aikoina ja kaikkia reunavaluuttoja vastaan tyypillisesti. Ja vielä voisi Petri tarkentaa sinulta sen, että Vietnamin valuuttareservit ovat kasvaneet tässä jatkuvasti keskuspankin alaisuudessa siinä aikana, kun Pynelit on sijoittanut Vietnamiin, vai mitä? Joo, että silloin tässä 10 vuoden aikana ollaan varmaan tultu jostain 15 miljardin tasolta noin 100 miljardiin USA-dollariin Vietnamin valuuttareserviin, että tällä hetkellä ne on hyvinkin hyvällä tasolla, ja myös jos katsoo nyt seuraavat 5 vuotta eteenpäin, niin reservien pitäisi kasvaa entisestään. Sitten asuntomarkkinoille. So the topic was housing market bottomed in 2023. Last year was really bad year, but what makes you think that last year we did see the lowest level in the housing market? Yes. I think because we own a lot of banks, so I think it is crucial to look at the property market cycle in Vietnam, because in Vietnam, around 70% of the collateral assets in the banks for the loans are real estate. So it is very important for the banking system as well. So every upcycle will be better for the banks than the down cycles. So
in the last 15 years, Vietnam had witnessed 2 down cycles and 2 up cycles in the property market. And the common thing between the 2 down cycles are very high interest rate. And the common thing between the 2 up cycles are very low interest rate. So now we are seeing interest rate, especially the deposit rate, dropping to the lowest level in history of only 4 to 5%. And the mortgage rate is even between 8 to 9%. So that's why we view that the next cycle will be the up cycle for the property market because of the low interest rate stemming from very low inflation. In terms of the legal frameworks for the property market, I think the similarity between the next 7 years and the previous upcycle is that Vietnam just have many laws relating to real estate being approved by the National Assembly. So those new laws will remove the legal bottlenecks for project approvals for the property developers. So we will see that property developers can be able to offer more products to the market in the next cycle, and that will in turn boost the mortgage lending activities and as well as boosting the credit growth in the banking system as well. Has the prices already this year gone up in the housing market? I think the prices of residential properties in the big city, especially in Hanoi and Ho Chi Minh City, they have bottomed in 2023 already. And in the first 5 months of 2024, the condo market, especially in Hanoi, have seen their prices increasing by up to 20%. Which is a very good sign, and liquidity is improving in both Hanoi and Ho Chi Minh City as well in all the segments from the landed properties to condos. So we are seeing very good signs of a recovery. So I can confidently say that 2023 was already the bottom for the housing market. Yes, thanks, Lan. Petri. Mä voisin ehkä pikemminkin sen sijaan, että kääntäisi, niin vähän lisätä tähän sillä lailla, että tuon asuntomarkkinan hintakehitys näyttää nyt lupaavalta tästä eteenpäin, minkä Län totesi jo nimenomaan isossa kaupungeissa, mutta se, minkä tämä 2022 lopun credit crunch aiheutti, niin ennen sitä oli kyllä valloillaan pienemmillä paikkakunnilla hyvin villiä spekulointia maakaupoissa. Ja se voi ottaa kyllä aikaa pidempäänkin ennen kuin niissä pienemmillä paikkakunnilla päästään taas lähellekään niitä hintoja, missä maan hinta vaihto omistajaa. Siellä on varmaan sellaisia, jotka nuolee haavojaan niin kuin vielä vuosi, 2, 3 eteenpäin. Mutta tuollakin isojen kaupungien tuo asuntomarkkina näyttää nyt just niin kuin jo, että se on menossa hyvään suuntaan. Ja sitten tämän kierroksen viimeiseen aiheeseen. Vietnamin pörssin indeksi voi yltää tänä vuonna vielä 1700 pisteeseen. Nykytasoltahan se vaatisi yli 30% nousun käytännössä, niin missä ajurit? Joo, se oli sellainen, että kun me näitä slideja tehtiin, niin mä asetin tämän, laitoin 1700 ensiksi ja sitten mä sen jälkeen vastas Helsingissä laskin sen prosentin, että ai se on niin paljon. Ja sitten me tiimissä keskusteltiin siitä, että sun pitää selostaa tämähän, että miksi se on noin paljon. Mutta tuollakin niin kun, nyt tässä mä olen käyttänyt se itse asiassa 30%, mikä oli siinä tuloskasvua tälle vuodelle siinä 2500 indeksitavoitteeseen kohden. Se on itse asiassa Bloombergin lukema ja virallinen lukema tämän konsensusennusteetta Vietnamin tuloskasvulle, mutta ehkä 25% on sellainen niin kuin realistinen tuloskasvu tälle vuodelle. Hyvin vaikea totta kai sanoa ihan, että mihin se asettuu, mutta jos toi tuloskasvu toteutuu tänä vuonna, korot pysyy
pysyy näillä tasoilla, missä ne nyt on noin 5%. Ei tarvita siis koron laskua, vaan tämä taso, missä nyt ollaan Vietnamissa, aiheuttaa jo talouden aktiviteetteja ihan riittävästi. Ja sitten tämä uusi kaupankäyntialusta ja prefunding-asia tulee tässä alkusyksystä ratkaistua, tai käytännössä siis pannaan toimeen, eli ne tulee käyttöön. Niin mä sanoisin, että etenkin tämä kolmoskohdan asiat, ne voi kyllä sysätä yllättävänkin paljon mielenkiintoa pörssiin, että sijoittajat innostuu näistä asioista. Ja sitten jos tässä saadaan jossakin vaiheessa toisen vuosipuoliskon aikana USA:n koronlasku aikaan, niin silloin se voi myös näkyä tuossa valuuttamarkkinalla myönteisesti. Ja se toisaalta se valuuttamarkkinan käänne esimerkiksi dongin osalta ei ole kyse pelkästään, että paljonko me saadaan hyötyä siitä dongista, mutta se luo myönteistä pörssisentimenttiä. Eli se voi saada nimenomaan innostumaan pörssisijoittajia, paikallisijoittajia Vietnamissa pelkästään se, että se valuutta alkaa näyttää paremmalta. Siinä mielessä se, niin kun, noin meklariliikkeet tuolla, pankkiirit, tällä hetkellä niiden ennusteet vuoden lopulla on jotain 1400 pistettä, 1500 pistettä, mutta toki on sanottava, että yleensä jos mennään alas, niin silloin ennustetaan ne pohjat niin kuin paljon ylemmäksi, eli että ei ymmärretä, kuin alas saatetaan mennä heikossa sentimentissä. Ja sitten taas kun mennään ylös, niin ollaan tavallaan vähän varovaisia, vaikka kaikki ennustaa, että pörssi menee ylös tänä vuonna, niin helposti aliarvioidaan sitä, paljon se sentimentin kohentuminen voi lähteä viemään pörssiä ylöspäin. Et siinä mielessä mä en ollenkaan olisi yllättynyt, että me ollaan joulukuussa 1700 pisteessä. Lyökkö vetoa? Pulloveto. Vissypullo vetoa vai mikä pullo? Vissypullo vetoa, tämä on sovittu. Ja mä luulen, että sinä äänestät 1700 pisteen puolesta vai mitä? Kyllä. Se on hyvä kuulla. Yes. Tässä ovat valtaosa aiheista nyt käsitelty ja meillä on vielä yksi bonusaihe, jota emme ole tuoneet tähän mukaan. Sen meille itse asiassa tulee esittelemään nyt Petri alustuksen osalta. Joo, silleen, että kun me tässä valmisteltiin näitä aiheita, niin silloin ei ollut oikein selvää vielä, että minkälaisessa osuudessa tai tuleeko olla ylipäätään merkittävässä osuudessa yksi toinen uusi osake meidän salkussa. Ja nyt kuitenkin kyseinen osake on tullut jo portfolioon ihan merkittävään osuuteen, noin 3% osuudessa ollaan. Ja kyse on tällaista possujen kasvatusfirmasta, jossa se possujen kasvatus, ne possuista tulee tänä vuonna erityisesti hyvin katetta, mutta se ei ole nyt tämän kyseisen firman niin tämä olennaisin asia, mutta ne on 2 vuotta rakentanut tällaista rokotetehdasta ja siitä LAN tulee puumaan lisää ja se on hyvin mielenkiintoinen keissi mielestäni seuraavalle 3 vuodelle, miten tällä firmalla tulee menemään. LAN, please talk about Dabaco. Okay. Thank you, Peter. So Dabaco is the newest addition to our portfolio. It is one of the most prominent players in the feed and food industry in the northern of Vietnam. It has a close business model from animal feed to food processing and pig farming as well. So in the last 2 years, Dabaco's earnings has been severely hit by the high input costs as well as the outbreaks of African swine fever virus, which affected a lot of their pig herds. But starting from 2024, their earnings will make a big turnaround, and it will even triple in the
in the next 3 years in our projections, thanks to the contribution from the new vaccine business. It is the vaccine African swine fever virus, and I think African swine fever, if you don't know about it, it is a very deadly and highly transmissible virus that has affected the pig herds in the ASEAN countries during the last 5 years. In 2019, Vietnam has to destroy 6 million pigs in that year alone because of the outbreaks of African swine fever, because it has a very high mortality rate of 100%. Once the pigs is infected with the virus, they will die. And in the last 4 years, even though the outbreak has eased a bit, every year Vietnam still has to destroy up to 100,000 pigs per year because of the outbreaks. So that's why in the last 2 years, Dabaco has been developing its own ASF vaccines to tackle the problem of African swine fever. And now it has nearly completed its vaccine factory, which has the capacity of 200 million doses per year. And I think Vietnam recently has become the first country in the world to approve the commercial use of 2 African swine fever vaccines. And Dabaco will become the 3rd company to have it approved, and also the biggest vaccine producer to have the African swine fever approved for commercial use in Vietnam over the next few months. We used to have a lot of doubts about its vaccine business, but after we took a visit to the company and we see what has been happening and what they has done with the vaccine factory, we see it with our own eyes, and we see that they have vaccinated 100,000 of their pigs since January this year, and until now 100% have formed immunity and 100% are living very healthy. They even did vaccine tests on emergency vaccination on the herds that have been affected with has been infected with the virus, and even more than 80% of them came out alive, and only 15% died, even though they have been affected with the virus. So we know that this will become a very big thing for the company in the future, and it will become a great success after visiting the company. So that's why we have decided to invest, because thanks to the contribution from the vaccine business, the PE will drop to as low as 4 times over the next 3 years, which makes it a very attractive investment opportunity for us. Thanks, Lan. Tässä olivat aiheemme. Kiittäkäämme panelisteja. Thanks, Maggie. Thank you. Thanks, Lan. Thanks, Yuan. Ja kiitos Petrille tästä.